Jännitys sen kuin vain tiivistyy Bernin areenalla. Viimeisen viidennen kuuman ryhmän luistelijat ovat jäällä ja heistä ensimmäisenä aivan tovin kuluttua omaan kilpasuoritukseensa tulee Suomen Kiira Korpi. Me seuraamme tätä viimeistä ryhmää suorassa lähetyksessä ja paljon herkullisempi ei tämä tilanne voisi olla. Tässä ryhmässä on mukana myös Ruotsin Victoria Helgesson siinä kuvissa. Heti Kiiran jälkeen jäälle tulee muuten Sveitsin Sarah Mayer, joka jatkoi uransa vielä vuodella. Hänen uransa, näin hän on ilmoittanut, päättyy näihin Euroopan mestaruuskilpailuihin tai ainakin tähän kauteen. Sitten nuori saksalainen Sarah Hecken, joka jo viime kaudella osoitti potentiaalia. On mielenkiintoista sitten nähdä. Yleensä hän on lyhytohjelmassa vahva, mutta vapaaseen ei vielä repertuaari ole riittänyt, mutta tietysti vuodessa voi tapahtua paljon. Sitten Espanjan Sonia Lafuente ja viimeisenä kokenut brittiluistelija Jenna McCorkle. Siinä on tämä 6 luistelijan ryhmä. Ja kyllä siitä vaikka minkä värisillä silmälasilla katsoisi, niin Kiira Korpi nousee kyllä ilman muuta esille luistelijana, jolla on mahdollisuus tässä kaikkein kovin suoritus tehdä. Kiirallahan oli tällä kaudella alkukaudesta jo yksi GP-osakilpailun voitto Pariisissa loistavasti. Se varmasti tuo hänelle itsevarmuutta, että kovassa seurassa voi onnistua. Tässä seurassa tietysti tarvitaan mielellään tuo 3-3 yhdistelmä, tulppi-tulppi, jonka hän on tänä vuonna jo esittänyt useaan otteeseen. Kiira on hyvässä kunnossa, kuten tiedämme, ja kaiken pitäisi olla kohdallaan tuollaiseen normisuoritukseen, joka pitäisi riittää tässä kilpailussa. Sarah Hecken, jonka mainitsit, hän tekee myös 3-3 yhdistelmän ja varmasti onnistuessaan siinä haastaa myös Kiiran. Victoria Helgesson, aina varten otettava luistelija, tyylikäs, upea Ruotsin edustaja, on varmasti antamassa hyvän vastuksen. Ja tässä kuvissa oleva Jenna McCorkle, muistamme hänet juuri tällaisena lyhytohjelmaluistelijana, joka nakuttaa hypyt paikalleen kyllä, kun tarve on. Mutta koko ajan tässä pitää myös pitää mielessä se, että lopputulokset aikanaan muotoutuvat sitten tämän perjantain lyhytohjelman ja huomisen vapaa-ohjelman osalta. Ja kun tiedämme tässä nyt jo sen, että etukäteen ajatellen Kiiran kovin kilpakumppani Karolina Kostner luisteli alle tasonsa, sai pisteitä kokoon vain 53, niin tänään on jo se paikka, jossa voi tehdä paljon ajatellen myös kilpailun lopputulosta. Kiira on tällä kaudella tehnyt lyhytohjelmaan 64 pistettä parhaimmillaan. Sellaisen, jos nyt saisi tähän, niin tilanne vapaa-ohjelmaa ajatellen olisi erinomainen, herkullinen suorastaan. Silloin eroa italialaisen olisi jo 20 pistettä. Kyllä, kaikin puolin otollinen tilanne kuin tarjottimella meille suomalaisille. Toivotaan, että kaikki on kohdallaan ja saamme nauttia Kiiran upeasta koreografiasta. Tänä vuonna hän on uudistunut, hänen ohjelmansa ovat loistavat ja saamme nähdä sellaista suomalaista taitoluistelua, jota huipulla vain voi toivoa näkevänsä. Juuri näin. Suomalainen naisluistelu on, se tiedetään, noussut 2000-luvulla Euroopan parhaaksi. Laura Lepistö on Euroopan mestari, EM-hopeanainen, Susanna Pöykiöllä 2 kappaletta Euroopan mestaruuskisojen mitaleita. Ja myös Kiira on kertaalleen ollut Euroopan mestaruuskisojen mitaleilla tammikuussa 2007, sen jälkeen sijoitukset 5. ja viime vuonna 4. Mutta se taso ei varmasti edes hänelle itselleen ja ennen kaikkea hänelle itselleen näissä kisoissa riitä. Hän totesi eilen, että hän on erinomaisessa kunnossa, kaikki on valmiina, hän on tullut tänne tekemään täydellisen suorituksen ja tästä se sitten lähtee.
kolmois-kolmois-yhdistelmä heti tähän ohjelman alkuun. Se olisi jykevä aloitus. Ja siinä se on. Kiira tuli hieman varovaisemmin tähän. Hän pelasi varmaan päälle. Hän osaa tuon niin hyvin, että tuollaista riehakkuutta tuli välttää, ja sen hän tässä osasi. Ja sitten kolmoisritti, aivan upea. Tämä oli hyvä. Ja kaksoisaksel. Se on siinä. Kaikki hyppyelementit aivan kuin briljantit tuossa jään pinnassa. Mikä vapautuneisuus Kiiralla tänään onkaan. Se on sillä lailla, hyvät ystävät, että tämä oli parasta Kiira Korpea ikinä, ja se on paljon sanottu, kerta kaikkiaan upea suoritus 22-vuotiaalta tamperelaiselta. Täydellinen luistelu tähän lyhytohjelmaan. Hän tiesi kyllä itse, minkälaisessa kunnossa hän on. Siinä ei jäänyt mitään sattuman varaan. Upea kolmois-kolmois-yhdistelmä, hyppyelementit kerrassaan loistavia ja muutenkin upea suoritus. Varmasti kaikkien katsojien puolesta voin sanoa kiitos Kiira. Tämä oli se, mitä me halusimme nähdä ja mitä me toivoimme näkevämme, ja nyt me sen saimme, täydellisen Kiiran. Tässä ohjelmassa yksi tärkein, sanoisinko valttikortti Kiiralla oli tuo maltti. Hän pystyi pitämään kaaret puhtaina ponnistushetkellä, tämä loistava kolmois-kolmois-tulppi. Ja sitten hän ei kiirehtinyt missään vaiheessa liikkeestä eteenpäin ennen lähtöä seuraavaan liikkeeseen. Kiirehtimisiä ei tullut. Tuossa jälkimmäinen tulppi varmasti hieman tulee tarkkailun alle, kuten aina kolmois-kolmois-yhdistelmissä, mutta sitten nämä osa-alueeltaan tämä ohjelma oli täydellinen. Tässä oli sellaista ilmaisua, sellaista ilmavuutta ja osaamista, joka tulee vain pitkän uran kautta, jonka voi esittää vain luistelija, jolla on sellainen kokemus kuin Kiiralla on. Tästä tulee palkita Kiira ehdottomasti. Hieno akselin ponnistus hidastuksena tässä eteen ulkokaarelta. Tiivis ilmalentoasento, 2,5 kierrosta ilmassa ja taakse ulkokaarelle pitkään ojentuvaan liukuun. Siinä vieressä Kiiran kahdesta valmentajasta toinen, Susanna Haarala, Maaret Siromaa on se toinen, ja ryhmä tekee tiiviisti töitä yhdessä. Ja nyt sitten
katsotaan. 63-50, ne ovat juuri sen tason pisteet, mitä odoteltiinkin. Kauden parhaat, ja hän menee tässä vaiheessa ylivoimaisesti, näin voi sanoa, kilpailun kärkeen yli 3 pisteellä ohikseen ja Makarovan. Ja mikä vielä tärkeämpää näin voisin sanoa, hän repäisee yli 10 pisteen etumatkan Karoliina Kostneriin. Ja tuolla katsomossa näimme Maaret Siromaan pyyhkivän kyyneleitä. Se oli upea kuva, jonka ohjaaja löysi. Toinen valmentaja kohdallaan iloitsemassa valmennettavansa täydellisestä suorituksesta. Ja vielä kun katselee tuota tulosmonitoria, niin sieltä löytyy sellainenkin mielenkiintoinen